jotka kuuluvat juuri heille. Essebarista voidaan tehdä laivamatka Istanbuliin, kauneudestaan kuuluun itämaiseen suurkaupunkiin, moskeijojen ja minareettien kaupunkiin. Istanbul on puoleksi Aasiaa ja puoleksi Itää. Sen pitkä ja rikas historia on sekä idän että lännen voittoja ja tragedioita. Kaupungin kapeilla kujilla voi kuulla päivittäin papin kutsuvan minareetistaan oikeauskoisia muhammettilaisia rukoushetkeen. Idän ihmeitä täynnä on Seralji, Turkin sulttaanin entinen asuntopalatsi ja haaremi. Sen kullalle kiiltävät salit huokuvat vielä itämaista mystiikkaa ja outoja tapoja. Aarekammioiden ja posliinikokoelmien arvo on mittaamaton. Thank you.